Tänään on aika pelata Rankedia. Let's go! Toi pitää säästää myöhemmäksi. Jos mä laitan ton nyt heti pöytään, niin sit se on kusessa. Mä luulen, että se ei tapa sitä. Jos se tapaa sitä, niin sit tulee Frostbolt ja maailma on pelastettu. Noni. Come on! Come on! Well played! Well played. Asia on harvinaisen selvä. Loppupelin ajattelin, että se on jäässä. Ei se nyt kuollut. Voisin nostaa Frostnovan. Ei sitten. Voisin nostaa Tauntiin. Ei sitten. No tolla sai kyllä jotain hienoa aikaa vielä. No niin. Se on well played. Dim chap chap chö. Annas tulla korttia. 7 damagea. 2 miljoonia stelttiä. Näin se käy. 30-0. 6 minuutissa. Kyllä. Ja sitten vaan poikki ja katsotaan, että mitä tuli.